Mä oon Mira Lehtinen. Mä toimin palveluvastaavana Uudenmaan TE-toimistossa Keski-Uudenmaan alueella. Mun tyypillinen työpäivä lähtee liikkeelle usein siitä, että mä katson Teamsin, sähköpostin ja puhelimen, onko jotain akuuttia tullut, mikä vaatisi ehkä nopeata reagointia. Sen lisäksi mun työpäivään kuuluu yleensä paljon kokouksia Teamsissa tai livenä kollegoiden, erilaisten yhteistyöryhmien ja tietysti sen oman tiimin kanssa ja tiimiläisten kanssa. Ja kyllähän tähän palveluvastaavan tehtävään kuuluu paljon erilaista hallinnollista työtä, jota tietokoneen parissa sit joutuu tekemään. Vapaa-ajalla mä tykkään liikkua. Mä nautin erityisesti, kun mä pääsen metsään rauhalliselle kävelylle koiran kanssa tai juoksemaan ihan itekseni. Sen lisäksi mä pyöräilen ja ratsastan ja toki mulla on paljon erilaisia luottamustoimia, joten iso osa mun vapaa-ajastakin kuluu erilaisissa kokouksissa.